nopeasti mahdollista. Ojenna ihan suoraan. Mitä nopeammin sitä paremmin. Sitä pystyt oikeastaan heittämään, jos sä haluat. Sitä täytyy ottaa aina suoran käsin kiinni. Ojenna ranteen. Pystyt tekemään yhden kerran painaa. Ei ainakaan heittelemään pysty. Ei. Voit ottaa pehmysteessä näinkin sivuun. Nyt sä et saa niinku vetää sitä alas, vaan niinku rentouttaa se. Ja siitä lähtee. Hyvä. Ja tässä otetaan sinne ylös, ota suoraksi. Mä lähden kokeilla vähän, niin lähdet pikkuisen jarruttaa alas. Lähdet jarruta. Pidä paikallaan. Ja jarruta. Pidä siinä. Ja jarruta ja pidä. Ihan työnnä ylös. Hyvä työnnä ylös. Ota ylös.